Nyt on vene laskettu ja kamat on valmiina, mutta vielä ennen kuin lähdetään vesille, niin katsotaan vähän suuntaviivoja tämän päivän reissuun ja tähän jaksoon. Eli tämä on nyt tämän Villi ja Vapasarjan sellainen selkeä haukijakso. Ja tämän jakson teema on vähän mahtipontisestikin se, että miten löytää 10-kilonen hauki. Kyllä. Ja tämän jakson tavoite ei ole se, että me välttämättä saataisiin, tai se on tavoite, että me saataisiin semmoinen 10-kilon hauki, mutta se ei ole se pääpointti. Vaan pointti on se, että jaetaan semmoisia ajatuksia ja vinkkejä siihen, että miten semmoisen 10-kilosen hauen tai metrihauen tai joka tapauksessa itselleen iso hauen voisi löytää. Ja oikeastaan se, mihin tämän jakson ajatus itselläni lähti tai mistä tämä ajatus lähti, oli se, että nuoruudessa, varsinkin lapsuudessa ja nuoruudessa tosi paljon haaveili semmoisista isoista hauesta, niin kuin ehkä moni muukin kalastaja, mutta ei ollut semmoisia oikein semmoisia eväitä, että miten semmoisen voisi tavoittaa. Ja näin jälkikäteen on tajunnut, että teki aika paljon, niin kuin tosi monta tuntia käytti ihan väärään kalastukseen, väärästä paikasta väärään aikaan etsi sitä kalaa ja ehkä myös sellaisissa paikoissa, missä sitä ei ylipäänsä ollut mahdollista saada. Ja tässä otetaan semmoisia alkusteppejä semmoiselle peruskalastajalle, joka haaveilee isosta kalasta. Ja tosiaan itse en ole tässä hommassa mikään ekspertti, vaan asiantuntijana nyt tässä Veikka. Ja oikeastaan semmoinen kiinnostaa sitä hensalkua, että kuinka paljon sä oot saanut niin kuin metri tai 10 kilon hauki, ootko koskaan laskenut? En ole laskenut, mutta kyllä ne varmaan sadoissa ne metrihauit menee ja kympi hauki ja muutamia kymmeniä. Viime vuonna toteutin pitkäaikaisen haaveen tehdä sarjan kalaretkiä vaihtuvien vieraiden kanssa Etelän kansallispuistoista aina pohjoisen tunturivesille saakka. Villi ja suunnitelmaani lähtivät mahdollistamaan viehe- ja varustepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin. Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku, sekä Lapland Hotels, joka palvelee vaeltajia ja kalastajia ympäri Pohjois-Suomea. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarja. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Ja vielä semmoinen suuntaviiva tähän, että nyt ei ole tarkoitus, niin kun, tämä ei ole semmoinen vinkkivideo sellaiselle kokeneille hauenkalastajalle, vaan tämä on semmoiselle niin sanotusti tavan peruskalastajalle, jolla on peruskalastus hallussa, mutta haluaisi vinkkejä nimenomaan sen hauen kanssa. Ja tässä jaksossa ei myöskään ole mitään sellaista, mitä ei niin sanotusti peruskalastaja pystyisi tavoittamaan. Eli no me liikutaan nyt moottoriveneellä, mutta periaatteessa soutuveneelläkin pääsisi tai jopa jalkaisin joihinkin kohteisiin. Ei käytetä elektroniikkaa varsinaisesti mitenkään kalastuksen niin kuin semmoisena elinehtona ainakaan. Vähän ehkä paikkoja skautataan tai ollaan skautattu aiemmin, mutta niitä ei varsinaisesti tässä nyt käytetä. Ja me lähdetään heittämällä nyt tavoittelemaan sitä kalaa. Kyllä lähdetään, että ihan puhtaasti heittokalastamalla. Vähän viilentyy tää vesi tänne ulomus, mutta ne voi olla tuolla sisemmällä sen takia, että etsii sitä optimiveden lämpöä kuitenkin. Tähän voisi laittaa ankkuria. Ettiinkö ne nyt tähän aikaan lämmintä vettä vai viilentä? No, mitä minä olen lukenut, 14 astetta olisi se optimi, että nyt kun tässä on 12,2 ja tuolla rannempana oli lämpimämpää, niin hyvin mahdollista, että ne on sitten siellä. Siitä lähtee. Mä lähden liikkeelle tällä punaisella, punamustalla nauolla.
Kala säästävä ei vissiin tuossa alkuspiikissä puhuttu, mutta nyt on vissiin semmonen kuitenkin semmonen perus OK haukikeli. Tuossa oli aika kovakin tuuli, kun ajettiin tänne, mutta nyt on ihan hyvä heittää tässä. Ei ainakaan ihan tyyni. Ei. Se sekaan jois niinku yleensä myrkkyä. Joo, kunhan ei tää, kun vähän on pohjoisesta päin viime päivinä tullut, niin kunhan se ei oo nyt tappanut syönti, että nyt se alkaa jo enemmän olla tuolta lännen puolesta, mutta tämmönen kylmä ilmavirta kuitenkin. Katsotaan miten se on vaikuttaa. Eiköhän me jotain kaivaa. Jep. Nyt me kalastetaan tätä niin kaislan keskeltä, että tulee aika paljon kaislatärppejäkin, mutta siellä seassa voi sitten niitä haukia mulia. Ja tähän aikaan alkukesästä, niin tosiaan ne isot hauetkin vielä voi olla täällä ihan matalassa. On siellä hauki, näetkö? Oho. En tiedä näkyy kamerassa, mutta sieltä semmonen kilonen hauki kävi pyörähtämässä. Ensimmäinen kalahavainto. Varmaan. Tähän minauspuun niin tulee kyllä jonkun verran noita ohi lyöntejä, mutta siinä on se hyvä puoli, että ne usein iskee vielä niinku uudestaan. Että kun tässä on vaan yksi koukku, niin se sitten antaa usein seurailee tai iskee parikin kertaa. Joo. Vaikka se oikein kunnolla löisi, niin kannattaa jatkaa sitä uittoa, niin se voi sitten ottaa vielä ihan vaikka veneen vieressä, niin kuin toi oli. Mä en ollut ihan hereillä tossa, mutta jos olisin ollut varma, että sieltä olisi kala tulossa, niin no, just noin. Just olin näyttämässä, miten kannattaa tehdä. Eli pysäyttää se tohon veneen viereen. Sieltä se tuli. Se on nielassa niin hyvin ja se on aika sopivan kokoinen, niin just tuntuu, että se on heti ruoka. Heti filekala. Mä jätän tänne haaviin verestymään. Vaihdetaanko mä kuitenkin paikkaa vai? Odotetaan tähän väliin muutama sana haukivieheistä. Kun lähdetään haukikalaan ja etenkin silloin kun ei ole tiedossa kyseisen kohteen ottipelejä, niin kannattaa valita mukaan ainakin muutama eri malli ja muutama eri väri. Yleisvinkki värimaailmasta voisi olla se, että valitsi jotain luomusävyjä, eli hauen luontaista ruokaa matkivia värejä. Näitä voisi olla esimerkiksi särki- ja ahven väri. Niiden lisäksi kannattaa ottaa ainakin joku niin sanottu ärsyväri, eli selkeästi räikeämpi sävy. Luomusävyt on varmoja valintoja, mutta tietyissä tilanteissa huomiota herättävät ärsyvärit on huomattavasti tehokkaampia. Hyvä värivalinta haukikalaan on myös legendaarinen pumu, eli punamusta. Monesti ison hauen kalastuksessa käytetään todella painavia vieheitä, mitkä vaatii sitten myös tosi järeän vavan. Se taas helposti vie tunnokkuutta kevyempien vieheiden uittamisesta ja peruskokoluokan kalojen väsyttelystä, ja mä tykkäänkin itse käyttää tällaista välimallin haukikeppiä. Vapana mulla on 13 Fishingin Fate Black painoluokassa 20-80 grammaa ja siinä varressa 3-tonninen avokela. Suurta osaa mun tän retken vieheistä olisi voinut hyvin heittää myös ihan perus yleisvavallakin, jossa painoluokka olisi esimerkiksi 40 grammaan saakka. Mun viehepakki koostuu tällä retkellä Rapalan ottipeleistä ja lusikkapuolta edustaa nauvo ja harmaja. Molemmissa on tosi voimakas potku, joka houkuttelee isompaakin haukea. Painavamman kokoluokan vieheinä mukana on jo vähän enemmän purujälkeä saaneet X-Rap-haku muutamassa eri värissä, Switching Rap sekä Otus ja Peto, joista löytyy sekä isompi että pienempi koko. Legendaarinen Minouspuun viettää tänä vuonna 30-vuotisjuhlavuotta, ja vaikka se monella onkin se ensimmäinen haukiviehe lapsuudesta, niin sitä ei kannata unohtaa myöskään ison hauen pyynnissä. Moni Suomen järvistä on rannoilta tosi kasvustoinen, enkä ainakaan itse ole vielä törmännyt vieheeseen, joka selviäisi näissä paikoissa paremmin kuin Minouspuun. Veikka kertoi kaverinsa saaneen tästäkin spotista kaislikon sojasta vajaan 10 kalan, joka iski nimenomaan minnariin. Rap V Pike Bladey Jig on nimenä hankala, mutta käytössä helppo. Se on vedessä kokoaan isompi, eli kevyestä painosta huolimatta chatterbait tekee ison hahmon, jota värisevä liike vielä korostaa.
Se selviää hyvin myös harvasta kaisasta läpi. S-nen hihassa mulla on mukana myös pari eriväristä BX Bitter Frogia. Pinnassa pomppiva sammakko on erityisen toimiva lumpeikossa, jossa vettä on liian vähän uppoavien vieheiden uittamiseen. Joo. Ensimmäinen todistettava tärppi sulle. Kala. Ei pääs irti. Tähän vaihoin itse asiassa just väärin tähän hakuun. Mä heitin pitkäis lahven sävyllistä mä. Tämmösen villin. Ei ollut iso, varmaan oli vähän aikaa kiinni, ehkä sekunti. Sen verran pieni, että mietin aluksi, että oliko se kaisla. Kala. Nytkö alkoi löytymään? Nyt ainakin, mä en tiedä, tultiinko lähemmäs kalapaikkoja vai auttiko toi värinvaihto. Heitin ihan samaa mallia, mutta sit vaihoin niin kolmella vai neljällä heitolla tuli kaksi tärppiä. Ei tarvi nostaa vedestä ollenkaan, jos on tullut. Kaikkien paras kalalle, jos aikoo vapauttaa. Mulla on väkäsetön koukku näissä, niin lähtee helposti irti. Oon painunut noi kaikki väkäset kasaan. Sen verran paljon tulee hauenkalastus kuitenkin sellaisia kaloja, joita haluu tai kannattaa vapauttaa, niin on tullut paineltua noi koukut tai väkäset aina pois. No jos me lähdetään siitä, että ehkä kolme sellaista juttua, mitkä vois kiinnostaa, on se, että milloin sitä kannattaisi lähteä tavoittelemaan, mistä ja miten. Jos pudotetaan ensin siihen, että milloin, niin mikä olisi semmoinen niin kuin hauenkalastaja, nyt jos puhutaan avovesikalastuksesta, mikä on sellainen vuoden kierto tai semmoinen, että milloin kannattaisi lähteä tavoittelemaan? No haukihan kutee keväällä ja järvillä se yleensä tapahtuu sille aika lailla heti jäidenlähön jälkeen. Eli järvikalastuksessa niin yleensä kudun jälkeistä kalastuksesta alkaa se homma. Ja se alkaakin aika räjähtävästi, että silloin se hauki on yleensä purullaan. Ja isot hauet löytyy myös sieltä matalasta, eli ne on aika helposti kaikkien tavoitettavissa silloin. Sitten esimerkiksi jokikohteella niin onnistuu kyllä ennen kutuakin kalastus, kun ne sulaa aikaisemmin. Samoin ilmeisesti, jos merellä kalastaa. Joo, ja merellä on myös sama homma, että siellä on aika iso kausi kanssa sitten se ennen kutua kalastus. Mutta järvillähän se on suurin piirtein niin, että sitten kun jäät lähtee, sitten menee jokunen aika, että hauki on kutanut ja sen jälkeen alkaa tapa. Kyllä, kyllä, että se on yleensä, kun vesi menee sinne 10 asteen paikkeille, niin hauki kutee ja sitten kun se on kutenut, niin se on yleensä aika nälkäinen, että se on, silloin kannattaa viettää vavasta kiinni. Ja se on myös nimenomaan se aika, kun sitä kalaa voi tavoittaa heittämällä hyvin, koska se kala on lähellä siellä rantaa. Kyllä, se on matalassa ja se on yleensä todella hienoa kalastusta, kun sattuu syötiaika. Että ne tärpit monesti näkee ja ne on aika hurjia. Jep. Et jos tuolta syvemmältä, niin ehkä elektroniikkaisten muista on isompi hyöty, niin tämä on sellainen muoto, mitä voi hyvin lähteä ihan soutuveneellä ja heittämään vaan kaisla. Kyllä, ei tarvi mitään niin kuin ihmeellistä kalustoa tähän hommaan. Että se on ihan paikkatuntemus ja heittoa heiton perään, niin sillähän sen onnistuu. Oletko huomannut, että onko enemmän merkitystä sillä, että on vaan siinä oikeassa paikassa vai voiko siinä paikassakin olla sillä, että vaikka nyt ei syö, mutta puolen tunnin päästä rupeaa syömään? Joo, kyllä hyvinkin voi olla mahdollista. Että ne, varsinkin ne isommat kalat, niillä on ne syöntihetket ja saattaa paiskoa samaa paikkaa koko päivän sitten yhtäkkiä. Onko siinä kala? Niin yhtäkkiä sitten alkaa. Syöntiikkuna aukeaa. Jotakin outoa tapahtuu. Eli toisin sanoen, heti ei välttämättä kannata vaihtaa paikkaa, se vähän riippuu. Ei ainakaan koko aluetta, siinä hurja suurhauki. Ei koko aluetta, ainakaan mulla on kala.
tommonen samanlainen. Jotakin aina. Nyt alkaa tapahtua kuitenkin. Nyt on baby paikki. Pääsisikö se irti siitä itse? Pääs. Itse itsensä vapauttaen. Hei, tässä tiukka tilanne raportti. Joo. Kaloja on löytynyt sinänsä kappaleen määrällisesti ihan ok. Selkeästi on kerääntynyt niin kuin tiettyihin paikkoihin. Että välillä on paikka, ettei nykäse ollenkaan. Sitten yleensä jos yksi tapahtuma tulee, niin samalta ankkurit tulee useampi. Isoja ei ole vielä näkynyt, että aika lailla tuohon kilon mittaan on jäänyt nuo hauvet. Mutta tällainen seassa pyörii, vaatii varmaan vaan se, että ne aktivoituu. Että ei ole isommat vielä oikein syönnillä tällä hetkellä. Laitan ton kokiksen tuohon valmiiksi ja korkkaan sen sit kun metrinä haavissa. On nyt luvaa. Oi! Joo, pien hauki hyvin näki kun iski ohi. Täällä on hauska kun täällä on sen verran aurinko paistaa eikä ihan niin tummaa vettä, että näkee noi viimeiset metrit. Se on varmaan ihan sykähdyttävää, jos tuohon seurailee joku metrinen. Taas kattelit muualle. Niin kattelin. Pitäisikö sun heittää ja sitten ruveta kattelemaan muualle? Niin varmaan, siis ihan muualle tälleen näin. Tää niinku ei keskity. Ollaan tosiaan tuolta Niemenkärästä lähetty, sieltä heitelty ja näitä kaislikko matalaa tätä alle 2 metrin vettä heitetty nyt. Aina pien siirtymä, jos ei tapahdu mitään hetkeä ja uusi ankkuri siihen ja välillä ollaan valuttu vapaanakin. Ja jossain aina on semmosia kohtia, missä kala vähän syö paremmin tai oikeastaan niin, että kala syö ja sitten jossain se ei syö ollenkaan. Yleensä ollaan tosiaan saatu niistä paikoista, missä ollaan saatu, niin useampi tärppi. Isoja vielä odotellaan. Nyt siellä on hyvin tyypillinen tämän päivän hauki. Nää on ollut tämmösiä, mutta ei oo isommista kyllä niinku havaintoakaan, mutta semmoista se kevätkalastus on, se on mullekin ehkä vielä kuitenkin. Vaikka sinänsä se on monesti helppoa ja kivaa, mutta silti se on aika mysteeri. Että on päiviä, että ne isot ei vaan niinku osoita mitään merkkiä itsestä ja sitten välillä ne on ihan joka puolella. Ja tää vaikuttaa olevan yksi niistä päivistä, että ne on ihan hävinnyt johonkin. Eli kilonpuikkoja kyllä on, mutta ei sen kummempi. Joo, pakasti me ei tarvi loputtomasti kilonpuikkoakaan. Joo, ei. Nyt kelpaisi jo. Pykälä on isompi. Joo. Mutta ei se auta kuin yrittää. Kyllä se on aina mahdollisuus sieltä saada, vaikka heikompikin päivä olisi. Aivan kaava on ollut semmoinen, että aina sieltä täältä löytyy semmoinen syövien haukien pesä. Ja samasta paikasta, samasta ankkurista tulee sitten useampia tapahtumia. Mutta kalat on aika pieniä. Että tuossa Veikka laskeskeli tuossa, että suurin piirtein sen verran ollaan saatu kalaa yhteispainolta, kun oli se tavoite yhden kalan osalta. Vielä matkaa. Hyvän tällin anta. Onko sun kokemus se, että jos löytyy niin kuin minkä kokoista haukea vaan, niin siellä samassa on niitä isompiakin, vai onko sulla ihan eri? Keväällä joo, että just sillä vähän yrittääkin, että tuntuu, että niin monessa paikassa ei ole mitään eloa, että löytyisi nyt silleen, että mistä tulisi edes pieni, että tuntuu, että keväällä aika monesti ne isot on sitten siellä seassa. Samassa, joo. Niin, kyllä. Ainakin tällä paikalla. Ja kyllä monessa muussakin. Joo, tuossa kun tuli alkuspiikissä, muistaakseni taisin sanoa, että
tuli silloin nuorempana niin kalastettua tosi paljon niin kuin väärin tavallaan niin kuin väärissä paikoissa. Niin ehkä suurin itselleni on varmasti se, että mä en niin kuin tajunnut, että se iso kala ei ole siellä kaislassa tai matalassa enää niin kuin vaikka loppukesästä tai sitten kun vedet lämpiä. Eli ne isot kalat on siellä sen kudun jälkeen. Niin kuin nythän me ollaan ihan keskellä, niin kuin me ollaan kaislikossa. Et jos tässä olisi kesä, niin tässä olisi ihan kunnon heinikkö, ei tähän veneellä välttämättä edes pääsisi. Mutta nyt ne isot kalat voi täällä olla kudun jälkeen, mutta sitten ne katoaa, että tuonne ehkä ne menee tuonne syvempään, hapekkaampaan veteen ja olisiko jonnekin 3 kiloa asti, mitä niitä pieniä haukia voi. Niin, yleensä toki sattumalta voi olla sitä välillä. Mutta nyt se voi sieltä löytyä ja ihan kohta me se löydetään. Kun sä etit uutta haukipaikkaa ja sä tosi paljon käyt nimenomaan uusilla haukipaikoilla, niin miten sä lähdet, mistä sä katot sitä, että mikä voisi olla hyvä haukivesi, mikä sen, niin kun, mitkä on ne elementit? No tärkeä homma, että vesistössä on isoja aukia, on se, että siellä on ruokaa, joka sitä kasvattaa. Että yleensä etelämmässä Suomessa se on niin kuin särkikalat ja mitä pohjoisempaan menee, niin se enemmän siellä on lohikaloja seassa. Että ainut vesistötyyppi, minkä jos oikeasti isoja aukia alua saa, niin jättäisin pois niin ihan semmoiset pienimmät happamat suolammet, niin niissä yleensä kalastoa haukia ahveja, ei siellä yleensä ne hauet isoiksi kasva. Mutta järven koko, kun pikkusen kasvaa ja siellä alkaa olla lahnaa, särkeä, säynettä ja tämmöistä, niin sitten myös löytyy isoja haukia varmasti niistä. Tarviiko järven olla syvä? Ei tarvi, että kyllä jopa niinku ihan semmoiset lammet, mitkä tuntuu, että jäätyy pohjaan talvella, niin kyllä niistäkin isoja haukia joskus saa, kunhan sillä se ruoka riittää ja ne jotenkin talven yli selviää. No nyt jos me jotain kautta ollaan saatu tietää, että järvessä on, mitä kautta sä muuten saat tietää, että mitä kalaa siellä on? Netin kautta sitten ylipäätänsä niin siitä aika hyvin jo tietää, että on paljon särkikalaa, että käytännössä jos on peltoja paljon ympärillä, se tietää, että on rehevä järvi ja se yleensä tarkoittaa, että särkikalat menestyy. Ne on yleensä aika kovia niin kuin suurhaukijärviä myös. Entäs se, että miten vaikuttaako se, että onko sinne, niin kuin, siellä kalastuspainetta? No kyllähän se totta kai vaikuttaa, että miten helppoja ne kalat osaa, että jos näkee vieheitä joka päivä, niin eihän ne uudestaan haksaa niin helposti. Helposti ja itse tykkään kyllä kartoittaa mahdollisimman paljon semmoisia paikkoja, missä ei olisi porukkaa käynyt. Että kyllä ne yleensä tuntuu, että semmoisilla paikoilla ne kalat on kaikkein kovimmilla porullakin. Aivan. No entäs jos kartasta katsoo, niin onko kartassa tai ilmakuvissa tai semmoinen, niin onko siinä mitään sellaista, mitä pystyisi? No niin kuin totta kai silleen, esimerkiksi kevätkalastuksessa tälleen, kudun jälkeen kun kalastaa, niin silloin kannattaa spotata niitä kutulahtia siellä, eli missä on paljon kasvustoa, pitkää matalikkoa, siellä ne auet kutee, niin siihen edustalle ne jää just tälle alkuvissasta sitten syömään, että sieltä ne löytyy. Tarkemmin sitten syvyyskarttoja, varsinkin kun myöhemmälle kauelle mennään, niin ne löytyy sieltä monttujen reunoilta yleensä ne isot hauet sitten, kun lähtee syvemmästä kalasta. Että sitten monesti tulee syvyyskäyriä niin kuin käytettynä apua. Joo. No siinä oli varmaan semmosia perusajatuksia siihen, että milloin ja mistä, eli toisin sanoen summataan se, niin periaatteessa milloin vaan, mutta paras aika nimenomaan heittämällä ja tämmöisellä perusvälineistöllä on tavoittaa kudun jälkeisenä aikana, niitä jälkeisenä viikkoina. Ja mistä, niin mistä vaan, missä kalalla on riittävästi ruokaa. Kyllä näin on, että ei kannata nirsoilla se paikan kanssa, että kyllä niitä löytyy yllättävän pienistäkin paikoista, kunhan nämä kriteerit täyttyy, että sillä on hauille hyvää ruokaa. Mulla on sellainen, kuitenkin pien sellainen kutina, että voisi vielä tähän iltaan. Never know. Ei pääsellä raukka lennä. Vivahtaa niin onnistuu. Silloin kun oikein aktiivinen kala olisi, niin tätä minospunia kun heittää tuonne kaislikkoa ja se jää noihin kaisloihin kiinni, mutta se välillä hyppii noiden kaislojen yli. Ja silloin kun hauki on aktiivisella syönnillä, niin se seurailee siitä hypystä huolimatta ja se voi varmaan jopa houkutella sitä kalaa. Että se vähän läpsyttää siinä pinnassa välissä ja hyppii, kunhan siihen ei vaan tartu heinää kiinni. Niin kun se on ihan hauska seurailla sitten, kun ne hauet mosauttelee siinä takana usein pari kertaa ohi ennen kuin tarttuu. Mutta ei nyt. Ei nyt. Otetaan siitä vierestä toinen. Kauhia, mitä
tälle. Kyllä tasaami. On. Minos pool. Se on aika ylivoimainen noissa tollasit noin tiheissä kaislikoissa. Tai heinikoissa. Siellä. Sieltä. Joo, kyllä tässä kipataan useampi vuosiluokka siihen, mitä me haaveilla saavamme siivon päälle. Mamma hauvetta kyllä aivan kapeeksi. Joo, mä otan tän ehkä ruuaksi kyllä. Niin kuin sanoit, niin ihan niin kuin oppikirja väritys tai järven hauissa. Tässä vähän vielä behind skenes materiaalia tältä ensimmäisen kalastuspäivän illalta, nimittäin tänään ei mennyt kaikki ihan nappiin, jos ei kalaakaan tullut hirveästi, niin ei myös muutenkaan mennyt, nimittäin päivä alkoi sillä, että oltiin päässyt tähän rantaan ja Veikan toi auton ikkuna jumittu auki. Jouduttiin jättää auto tähän ikkuna auki rantaan ja ajateltiin, että mitenköhän me pärjätään sen kanssa täältä pois pitäisi ajaa. Täällä on kuitenkin ei ole monta astetta lämmintäkään ja huomenna vielä tihkuttaisi vettäkin mahdollisesti, niin mietittiin, että miten me sen kanssa pärjätään. Ja toinen sitten jännitystekijä tuli ihan puhtaasti allekirjoittaneen omasta huolimattomuudesta, nimittäin lensin tuossa dronen, suhteellisen uutukaisen dronen puuhun. Ja ollaan kuitenkin aika kaukana semmoisesta kovinkaan isosta sivilisaatiosta, mistä voisi joku tommonen metsuri käydä sen meille puusta hakemassa ja ylipäänsä, että se pystyisi hakemaan. Mutta mulla sattuu olemaan serkku, joka sivuduunina tekee metsurihommia ja joku sen dronenkin käynyt hakemassa. Ja se lähti nyt sitten kilttinen miehenä iltapuhtena ailemaan tänne. Käytiin se veneellä rannasta hakemassa, vietiin se sinne puulle ja sehän sitten kipus sen sieltä ja drone tuli ehjänä takas. Uskomaton homma, mutta niin se järjestyi. Oho, kyllä yllättävän helpon näköisesti. Ei en tässä sano, helppo, Veikan kanssa hörppi. Ei kerätty kuin kokikset hörppii tässä ootelle. No tästä kyllä saattaa. Sieltä kuule. Ai, kiitos. Ja se mikä oli vielä kaikkein hienointa, että kun me tässä rantaa tultiin, niin Veikkaista ajattelin, että kokeillaan nyt vielä kerran sitä ikkunaa, niin sehän lähti siitä sitten. Meni kiinni ja nyt tästä enää oikeastaan puuttuu se, että me saadaan ne kalat huomenna, mitkä tänään jäi saamatta. Kyllä, se pääsee, että loppu hyvin, kaikki hyvin oli kuitenkin. Suomen vapaa-ajan kalastajien sisällöissä tulee aina välillä vastaan semmoinen termi kuin haukitehdas. Se voi kuulostaa ensi alkuun aika teolliselta, mutta mitä tämmöinen haukitehdas todellisuudessa oikeastaan tarkoittaa? Joo, nimestään huolimatta, niin kyse ei ole mistään teollisesta laitoksesta tai rakennuksesta. Et siinä on haettu tämmöistä vaan leikkistä vipaa tähän nimeen. Haukitehdas on haukien lisääntymistä varten, luontaista lisääntymistä varten kunnostettu kosteikko. Ja nimi on tosiaan sitä varten vähän niin kuin väännetty, että sieltä voi tulla haukia parhaimmillaan ikään kuin liukuhihnalta. Tässä nyt saattaa jollekin katsojalle väkisinkin herätä semmoinen ajatus, että eikö haukea ole meillä sisävesillä ja rannikolla luonnostaakin aika reilusti, niin miksi tämmöisiä haukitehtaita silti tarvitaan? Joo, hauki on yleinen ja laajalle levinnyt kalalaji, mutta haukikannat ei voi niin hyvin joka paikassa kuin mitä niiden luontaisesti pitäisi voida. Ja ne on hyvin tärkeitä siellä vesistössä, pitää vesistöä kunnossa ja kalakantoja sopivassa balanssissa. Ja näin ei nyt enää monessa paikassa ole. Ihmistoiminnan vaikutukset, rehevöityminen näkyy siinä, että kalojen kutualueita on menetetty valtavia määriä ja ne mitä on jäljellä, niin niiden laatu on monin paikoin aika paljon heikompi kuin aikaisemmin ja poikastuotto kärsii. Tällaisista syistä niin tarvitaan kyllä vähän toimia ja kaikki on nähnyt, miten vaelluskalakannoille on käynyt muinoin, että kaikki melkein käytännössä piti menettää ennen kuin ryhdyttiin toimiin silleen oikeasti niiden hyväksi ja hauen kanssa samanlaiseen ei ole varaa, koska hauki on ekologisesti älyttömän tärkeä kalalaji ja täytyy pitää se hyvässä kunnossa.
No jos tämmöinen tavallinen kalastaja, niin kuin vaikka minä, haluaisi antaa oman panoksensa haukikantojen parantamiseksi, niin miten se onnistuu? No se onnistuu itse asiassa aika monellakin tavalla, ja näitä erilaisia keinoja on koostettu haukitehdas.fi-sivustolle. Sieltä voi katsoa. Mutta siis taloudellinen apu on mikä voi toimia. Tai sitten voi tulla talkoolaiseksi johonkin meidän kunnostustapahtumaan. Tai sitten kun meillä on jo kunnostettuja kohteita, niin näiden ylläpitoon vähän niin kuin auttajaksi, seurantaa, säätämistä. Tämmöinen niin kuin yleismies Jantunen haukien avuksi. Niin tämmöisiä erilaisia keinoja löytyy. Mutta sitten mitä ihan jokainen meidän hankkeenkin ulkopuolella voi tehdä, niin valikoi järkevästi ne saaliskalansa. Päästetään ne kaikkein arvokkaimmat isot haukiemot kutemaan ja palkataan ruokakaloja sitten vähän muista pienemmistä kokoluokista. Tässä ollaan uutta kalapäivää aloittelemassa ja jos eilinen kohde oli vähän niin kuin vekelle tuttu ja se piti olla semmoinen, mistä oli luottaa, että voitaisiin saada se kala, mutta se paikka petti meidän nyt täysin tällä kertaa, niin täksi päiväksi sitten vaihdettiin reilummin maisemaa. Meidän piti mennä yhdelle toiselle järville, mutta nyt on ollut niin kova puhuri ja luvattiin vielä sinne päin sadetta, niin tultiin pikkasen tämmöiselle pienemmälle vesistölle, jossa sitten myöskään ei pitäisi niin paljon ehkä sadella. Että Veikka voisi tässä kohtaa vähän selittää, että minkälainen paikka tämä on, mihin me nyt tultiin. Joo, tässä on tämmönen ikään kuin kutulahti, mikä menee tämmösen kapeikon kautta reitti sinne. Ja sinne varmasti niin kuin hauet keväällä pakkautuu kutemaan ja nyt kun on kutu ohi, niin ne jää tuohon suulle ja varmaan ihan sisäpuolellekin odottamaan, että lahnat tulee ja syömään sitten niitä. Niin toivottavasti tavoitetaan ne tänään tästä, että kyllä mulla niin kuin kova luotto on, että tästä ne löytyy, jos jostakin. Me ollaan yön aikana nyt kerätty luotto ja itse luotto. Joo, kyllä se taas on ihan eri fiilis jotenkin. Että tällä hetkellä on vielä tuntuu, että kaikki kortit on käsissä. Vaikuttaa, että olisi ihan haukikin. Joo. Ei pitäisi olla isojenkaan mitenkään arkojen keskellä päivää. Joo, ja nyt ei niinku tää tuuli ei ole sellainen niinku eilen, että sormii paljon. Paljon kovempaa. Oi, sieltä tuli hauki perässä. Jäi tohon. Pilkissä sinne. Joo, ei ole kyllä iso toi. No ei viitti sitä härrätä enempää. Siinä oli ensimmäinen hauki kontakti. Piti varmistaa, että se ei ollut isompi, kun se näkyi tossa hahmona tummassa vedessä. Hyvä. No niin, täällä on kaloja. Joo, täällä on tummempi pohja tai sitten ei ole niin kirkasta vettä, mutta ei tosiaan toi hauki näkyi ihan vasta just kun se tuli tohon. Niin ei pystynyt ihan varmasti sanoa sitten, että minkä kokoinen siihen tuli. Lähdetään tätä Kaislan laitaa, tätä heinikon laitaa etenemään. Ja tässä on vähän syvempi kohta ja tähän pääsee nyt tuulemaan. Heitetään tältä niin kuin tuulen yläpuolelta, päästään heittämään tohon. Se on yleensä semmonen pikkasen varmempi heittää tuulen alapuolelle kuin vastatuule. Kun siihen painaa sitä pienempää kalaa, mitä se hauki tulee syömään, niin tuulen mukana. Tai se pieni kala tulee siihen sen mukana, mitä tuuli painaa sille ravintoa ja sitten iso kala tulee taas sen vähän pienemmän kalan mukana. Eikö näin? Kyllä. En ihan puhu läpiä päähän. Kala. Pieni hauki. Älä vaan, jos se on vaikka tain. Ja jatketaan eilisen liikkeen. Jos mahdollista, niin itse asiassa vähän pienennet. Niin, pienennet. Nyt tuulee kyllä. No, se tuli sateen edellä tuuli. Tässä melkein ollaan näitä paikkoja varten erikseen viritetty semmoinen minouspuun vapa. Hyvin tällas. Voisikohan olla se sama mikä äsken. Päivä iso. Ainakin tärppi tuli ihan samasta paikasta kuin se aiempi. Vaihoin värin. Se on muuten varmaan viikonloppun kiisa. We'll be right back.
No ei se olekaan. Buigari. Ota vaan anguri. No niin, anguri. Anguri ja sitten buigari. Laitoin itekin nyt vähän isomman hahmon. Tässä näkyy hyvin tää X-Rap Hound, tää laukaisumekanismi, että kun kala tarttuu, tää koukku irtoaa täältä perästä. Päivän pisti. Sitten se pääsee vapaana se ilman tätä tän painoa, ei pääse toi momentti tai toi vippu niinku vääntämään sitä irti, niin pysyy pikkasen paremmin kiinni pelkästään tässä rigissä. Haussa on nimensä mukaisesti tosi iso potku, se hakee niin kuin sivulta näin. Vaikka suoraan vedossakin ilman mitään tuommoista erillistä uittoa, niin se tekee semmoista isoa laajaa potkua, mutta nyt mä oon tälleen, nyt se meni vähän huonosti, nyt mä oon tälleen niin kuin tämmöisillä nopeilla kelan pyöräytyksillä, niin se tulee vielä pikkasen isompi semmonen sivuhaku. On vähän liian kova keli, ei pysytä paikallaan. Vaihdettiin suosiolla vähän tyydempää paikkaa. Mennään uudestaan tuohon tuulisemman lahden suulle. Siinä kohtaa, jos tuuli vähän laantuisi. Siinä oli kuitenkin kalatapahtumia, mutta... Hyvä mielestä ei näytä sillä lailla, että tuuri. Vaikka tullut tässä on vähän syvempää, että musta vähän ihan harvoin. Muutaman kerran tänään jo saanut ankkurin nostaa. Joo. Kato, kato. Kamalat pyörteet. Mistä? Tuosta vasemmalta, tuosta vieläkin näkyy vähän. Tuosta heinän päästä. Siinä oli, heitettiin vaikka kuinka monta kertaa siinä. No hirveet pyörteet. Tästäkö mihin mä heitin? Mitä? Tästäkö mihin mä heitin? Se niinku lähti tuosta keskeltä tuota heitin. No oli siellä sitten. Ihan kamalat pyörteet, mutta kyllähän me heitettiin siinä. Niin, heitettiin. No niin, havainto se ei ainakaan niinku ihan pientä. Varmasti metrin. Elikkä selkeästi niin ei millään purulla saa. Joo, ei purulla. Heitettiin tää paikka tosi tarkasti nyt kun lähdettiin liikkeelle, niin sit siitä pyörähti iso hauki liikkeelle meidän veneen edestä. Ja sinänsä varmaan ollaan ihan pelipaikoilla, jos ne vaan aukaisee suun. Siihen ainakin uskottava. Kala. Ei vitsi. Pääs. Oliko paremmin? No kun se oli just se, että mä ensin sanoin, että en ihan vielä uskalla sanoa, että se on parempi, mutta vähän saattoi olla. Nyt se on se sama kala siellä. Ja se on taas irti. En mä tiedä, oliko se sama kala, mutta ihan melkein samasta paikasta tuli. Mutta miten se toisen kerran pääsi? Se oli kiva kyllä tietää se koko. Ei ihan nytkään saada sitä kunnolla.
Koitetaan heittää loppuklippi tässä kovassa tuulessa. Tulee vähän realismia, että minkälaisessa kelissä tänään kalastettiin. Joo. Tänään saldona semmoinen parikymmentä haukea samoin kuin eilen, mutta isoa ei löydetty. Ei löydetty tänäänkään. Että... Tai löydettiin, kyllähän se yksi lähti veneestä karkuun. Joo. Että kyllä sinänsä oikealla paikalla oltiin ja tähän loppuun tuli yksi päätärppi, mikä olisi voinut olla vaikka iso. Se olisi voinut olla se, joka olisi kääntänyt koko reissun kyllä. Ihan päälaille. Kyllä, että tota... On aika varma, että sinänsä oikealla paikalla oltiin, mutta se ei vaan aina syö. Että mehän heitettiin se kohta, mistä se iso lähti veneestä karkuun, niin tosi tarkasti. Mutta sitten kun valuttiin siitä yli, niin pomppasi siitä veneestä karkuun. Ei vaan tänään ollut purulla ja semmoista se on joskus. Vaatii yrittämistä ja tyhjiä päiviä kanssa. Nyt siinä mielessä taas sellaista realismia. Olisihan se ollut kiva saada tähän videolle, kun lähdettiin sillä ajatuksella, että miten semmoista isoa haukea voi etsiä, niin olisi kiva ollut myös, että se olisi löydetty se iso hauki. Tai nimenomaan löydetty se niin kuin haaviin asti. Kyllä. Mutta toisaalta niin tällaista on ja tosiaan niin ihan periaatteessa mikä hetki vaan meillä olisi voinut muuttua tämä tilanne ja sellaista se usein on. Näin on. Voi olla niitä päiviä, että on semmoinen älytön syönti, että tulee niin kuin monta niitä eikä tarvii odotella, mutta sitten useimmiten ainakin meillä sunkaan on ollut niitä, että se on ollut sen yhden kalan reissuista loppujen lopuksi. Yhden kalan varassa. Mut ei muuta. Ei siinä. Se oli semmonen reissu tällä kertaa. Kiitos mukana eräilemisestä teille katsojille sarjan tässä vaiheessa. Kaksi viimeistä jaksoa julkaistaan vasta syksymällä, joten nyt on vielä viimeinen viikko aikaa käydä osallistumassa arvontaan ja poimimassa samalla tuotevinkit tuleville kalareissuille osoitteessa vapaalajalla.fi kautta villiavapa. Viikon päästä arvotaan myös sarjan pääpalkinto. Erityiskiitos jakson vieraalle Veikalle. Ottakaahan Kainuun haukikeisarin touhut seurantaan Instagramissa ja yllätytte, miten isoiksi hauet voi kasvaa. No puhupa nyt niin kuin puhuisit mulle siihen viereen. Joo, no se on sillä tavalla, että se on tällä tavalla, että noin, että näin, että niin, että juu. Hei, hei, hei.